kasvatte se hiekka kasaan. Mutta miksi? Onko tapahtunut onnettomuus? Onko ollut päät lakki? Onko huono tuuri? Onko kaikki tuhoa? Kameran paska. Miksi Arho on tässä? Kuka vastaa? Minkä tautta? Miten kävi rantaprojekti? Onko se lopetettu tuhoutuneena? Lopetettu kannattamattomana? Onko kaikki tuhoutunut? No ei jo. Aika kasaamman hiekkoon. Nyt on ranta valmis. Minä en tälle illalle en suo sitä video, sitä tullut koko illan pitkä elokuva rantaprojektista. Niin en tälle illalle suo, niin yritän huumiseksi suoha sen valaumiksen elokuvaan. Mutta tuossa tänä aamuna kun etin tuolla hiekkoa vuortilla, niin siinä on jäätynnä on jo tuo. Sen verran pakkasia. Meitä ruopia tuosta vähän noita arholla. Lähtökö noilla kynsillä pois? Kiässä on kyöriä on tuossa. Mutta tosiaankin sitä rantaprojektista sitten niin koko illan pitkä elokuva on niin monine käänteinen ihmeellisyyksinne se seikkailunneen tullut sitten aikanaan. Ja nyt minä yritän vielä vähän Arholla. Onko luotettava Arho? Iki ihana Arho. No katsotaan, pystytkö iki ihana Arho tuohon jäiseen tantereeseen.
Paljonkohan on rantsumman? Saattaa olla ehkä semmonen... No yksi kuorma ainakin, se nuppikuorma. Ehkä vähän enemmän. Mutta jäässä tosiaankin oi. Arvona tänä aamuna, mutta eiköhän tuota RH:lla olisi möyhöstellyt. Kyllä ne on kyyrät sullaa kyllä. Tää tuosta tuohon tielle ripotella vuortilla, jos tuota katso huomenissa, jos ripotellaan vähän. Siinä. Siinäpä on se. Tuota, tosiaankin ne lampiprojekti, niin tuota, koko illan pitkä elokuva tullut sitten sitä. Voitais nyt vielä kokeilla, toimikko tuo. Sainko sen kokeiltua käillä tuon RH:n tuon hihnavahin. Belt cover. Joo. Lauantakki iltoa pääsee viettämään.